Kiitos Päivi ja oikein paljon kiitoksia THL:lle Paloma-hankkeelle kutsusta tulla tähän tilaisuuteen puhumaan ja etenkin kiitos, että olette järjestäneet näin ison ja hienon kokonaisuuden ja saaneet paikalle näin ison joukon ja kuulin, että eilen oli ollut menestyksellinen päivä myöskin ja oliko se niin, että helmikuussa jatkuu sitten vielä tämä sarja, kyllä. Tosi hieno juttu, tämä on nyt ihan etenkin tällä hetkellä niin hyvin tärkeä asia ja ehkä helposti jää kuitenkin varjoon tässä, kun puhutaan maahantulosta ja kotoutumisesta, niin nämä psykososiaaliset kysymykset ei ehkä kaikilla, ainakaan päättäjien mielessä ole ehkä ihan niitä ensimmäisiä kuitenkaan, niin on tärkeää nostaa näitä esille ja ne seuraukset kuitenkin aina näkyy siellä ja ilmenee siellä sitten niissä henkilökohtaisissa tapaamisissa ja kohtaamisissa siellä kentällä. Mä menen tässä omassa esityksessäni nyt läpi, niin kuin tuossa otsikostakin näette, niin tätä kotoutumisen tai tämän psyykkisen hyvinvoinnin edistämisen näkökulmaa ja pohjaa tämän esityksen tutkimukseen. Me ollaan tuolla, mä toimin siis, niin kuin tässä tuli esillekin, työ- ja elinkeinoministeriössä kotouttamisen osaamiskeskuksessa, ja me vuosi sitten tilattiin tällainen systemaattinen tutkimuskatsaus, ja tämä mun esitys pohjautuu tähän tutkimuskatsauksen tietoihin. Tätä tutkimuskatsausta voi tilata sieltä vaan työ- ja elinkeinoministeriöstä tämmöisenä printtinä, mutta se löytyy myöskin netistä, tässä näkyy toi sivusto, mistä se löytyy, tai nettiosoite. Tämän tutkimuskatsauksen tai kirjallisuuskatsauksen teki meille Väestöliiton kaksi tutkijaa, Minna Säävälä ja Heikki Kerkkänen. Ja siinä kysymyksen asettelu oli, että millaiset palvelut ja toiminnot tutkitusti vahvistaa ensimmäisen sukupolven maahanmuuttajien psyykkistä hyvinvointia. Kysyttiin siis palveluista ja toiminnoista ja tämmöinen systemaattinen kirjallisuuskatsaus tarkoittaa sitä, että mennään se kaikki se tieto, kaikki tutkimus, mitä on olemassa jostain tietystä päivämäärästä lähtien ja katsotaan, että laitetaan yhteen sitä ja katsotaan, että mitä sieltä nousee. Että ei ole niin kuin yksi tutkimus, vaan kaikki se tutkimus, joka antaa jonkinmoista informaatiota vastausta tähän kysymykseen. Ja mä menen näitä sitä sitten läpi, mitä tässä kirjallisuuskatsauksessa tai tutkimuskatsauksessa sitten löydettiin. No, tämä on tietenkin aika selvää, että ei ole mitään yksittäistä, selvää, yksiselitteistä vastausta, vaan tutkimus jo sinänsä on niin kuin vaikea, varsinkin tämmöisistä niin kuin psyykkisistä tekijöistä, psyykkisistä ilmiöistä ja sen niin kuin katsoa, että mikä tekijä just vaikuttaa johonkin, miten se ilmenee psyykkisesti. Se on niin kuin tutkimuksessa on aina semmoinen niin kuin rajoite. Mutta kun katsotaan paljon suuria määriä tutkimusta, tai suuri määrä tutkimusta mennään läpi, niin sieltä varmasti löytyy jotain, joka on semmoista niin kuin yleistettävää. Toisaalta sitten taas joku ammattilainen, jolla on pitkä työkokemus, niin saattaisi sanoa ne samat asiat ihan sen kokemuksen perusteella. Sitten on tietenkin tämä määritelmä, että mitä tarkoitetaan mielenterveydellä tai psyykkisellä hyvinvoinnilla. Me emme sitä nyt tässä määrittelemään. Meillä on jokaisella siitä kohtuullisen varmasti tämmöinen yksisuuntainen käsitys. Sitten kun puhutaan maahanmuuttajista, niin ongelma tulee siitä, että maahanmuuttajat on tietenkin kauhean moninainen ryhmä, niin kuin varmaan tämän ja eilisen päivän aikana tullut monesti esille, että on eri ikäisiä, eri sukupuoli saattaa vaikuttaa, se mistä tullaan, maahantuloperuste vaikuttaa, se muuttoprosessi, se paperiprosessi, eli ne lupaprosessit, maassaoloaika ilman muuta vaikuttaa. Tässä katsottiin ensimmäistä sukupolvea, ei pelkästään ihan niitä ensivaiheen kotoutujia, vaan yleensä eli ensimmäistä sukupolvea.
Ja sitten tämä sosioekonominen tilanne vaikuttaa. Eli nämä kaikki tekijät on siinä, tai selittää sitä, että ei voi olla mitään yhtä selittävää tekijää. Jos meillä semmoinen olisi, niin ei varmaan tarvittaisi tämmöistä seminaariakaan järjestää, vaan sitten me kaikki toimittaisiin sen yhden mallin mukaisesti ja asiat olisi kohtuullisen helppoja. Että aina kun me puhutaan maahanmuuttajista, niin meidän täytyy muistaa, että puhutaan yksilöistä, jolla on oma taustansa ja oma tämmöinen elämäntilanteensa ja se vaikuttaa myöskin heidän siihen psyykkiseen hyvinvointiinsa ja tilanteeseensa. No, ihan näitä perusasioita, mitä tuli tässä selvityksessä tai tutkimuskatsauksessa esille, on tämä, minkä varmasti kaikki tietää, eikä uusi tieto, että kansainvälistä suojelua hakevat tai sillä perusteella maahan tulleet, niin heidän tämä psyykkinen hyvinvointinsa on keskimäärin huonompaa kuin niillä, jotka tulee muista syistä, työpaikan, opiskelun, perhesyiden takia. Ja se on aika ilmeistä, ne lähdön syyt on erilaiset, ne taustat on erilaiset ja se asettuminen tänne on haasteellisempaa ja se heijastuu siihen tilanteeseen. Ja tähän mielen hyvinvointiin vaikuttaa ne siellä lähtömaassa olleet tapahtuneet asiat, olosuhteet, se muuttoprosessi ja sitten se muuton jälkeiset tapahtumat, miten on tullut vastaanotetuksi, miten se oma esimerkiksi lupaprosessi täällä etenee, miten millaisissa asumisjärjestelyissä joutuu viettämään sen ajan, kun odottaa sitä oleskelulupaa ja miten tulleensa hyväksytyksi tässä yhteiskunnassa. Eli monia tekijöitä on siellä taustalla. Sitten tiedetään, että nämä tämmöiset riskitekijät, mitkä vaikuttavat siihen psyykkiseen hyvinvointiin, on tämä oleskelun epävarmuus, eli just tämä pitkä oleskelu tai odotusprosessi, kun odotetaan sitä päätöstä. Myöskin varmasti nämä tilapäiset päätökset, mitä nyt saadaan, tai määräaikaiset päätökset, niin ei ole omiaan vahvistamaan sitä ehkä haurasta olemassaolon tunnetta, mihin tämä pakolaisuus ja ne tapahtumat siellä lähtömaassa on johtanut. Heikko sosioekonominen asema on riskitekijä. Myöskin heikot sosiaaliset verkostot ja se tuen puute. Traumaattiset kokemukset ilman muuta ja syrjintäkokemukset. Jos te katsotte tätä listaa, niin te huomaatte, että tässä on paljon sellaisia tekijöitä, jotka vaikuttavat niin kuin kenen tahansa arkeen tai hyvinvointiin. Arjessa heikko sosioekonominen asema, traumaattiset kokemukset, tuen puute. Mutta sitten ehkä maahanmuuttajilla, kotoutujilla sitten nämä syrjintäkokemukset on se todennäköisyys, että he kokee syrjintää on suurempi kuin he kuuluvat vähemmistöön. Ja etenkin sellaisia, jotka kuuluvat niin sanottuun näkyvään vähemmistöön, niin he sitten tuolla kaduilla ja kaupungilla sitten kohtaa semmoista huonoa vastaanottoa. Ja tämä oleskelun epävarmuus, tietenkin meidän on vaikea kuvitella sitä, kun meillä on kansalaisuus heti, kun me synnytään ja tunnetaan, että meillä on juuret ja kuulumisen paikka ja tasa-arvo tässä yhteiskunnassa. Niin on vaikea kuvitella, mitä se on silloin, kun nämä asiat puuttuu elämästä. No miten sitten kun näitä riskitekijöitä on olemassa, niin miten tätä hyvinvointia voidaan edistää ja parantaa? Mä painotan tässä nyt niin kuin ennaltaehkäisyn näkökulmaa. Mä en mene tähän toiseen kohtaan, eli korjaavaan työhön, vaan just siihen, että mitä siinä kotoutumisen vaiheessa voidaan tehdä, jotta me voidaan tukea sitä haurasta tilannetta, elämäntilannetta, niin että se ei johda siihen, että tarvitaan näitä korjaavan työn. Korjaavaa työtä. Ja tähän ennaltaehkäisyyn kuuluu tai liittyy tämä sosiaalinen tuki, miten sitä voidaan järjestää, miten voidaan toimia tämän syrjimättömyyden puolesta, miten voidaan lisätä osallisuutta, onko meillä mahdollisuutta kaventaa sosioekonomisia eroja tai vaikuttaa elinoloihin. Tuu puhumaan näistä
asioista hetken kuluttua. Tässä kirjallisuus- tai tutkimuskatsauksessa tai systemaattisessa tutkimuskatsauksessa nämä tutkijat vetää tämmöisen johtopäätöksen, että mielen hyvinvointia ei voida turvata kevyin keinoin, vaan työn tulee pohjautua elinsuhteita parantavaan johdonmukaiseen työhön. Ja tämä on varmasti totta, että se konteksti vaikuttaa just, että minkälaiset on ne elämänolosuhteet. Ja joskus me itse varmaan voidaan tuntea semmoista niin kuin voimattomuutta, että voidaanko me parantaa jonkun sosioekonomista asemaa tai miten me voidaan vaikuttaa syrjäytymiseen. On tärkeää, että me tunnistetaan nämä asiat ja ne varmasti niin kuin vaikuttaa siihen hyvinvointiin. Mutta sitten toisaalta, että vaikka tämä ensimmäinen tämä viittaus tähän tekstiin on varmasti aivan totta, niin sitten mä toisaalta niin kuin ajattelen myöskin, että me voidaan laittaa liikkeelle semmoinen niin kuin hyvän kierre. Puhutaan tämmöisistä hyvän kierteistä, että me voidaan niin kuin jossain elämänvaiheessa jollain tavalla merkityksellisesti vaikuttaa ihmisen elämään. Osoittaa hyväksyntää, osoittaa sitä, että me kuullaan, me voidaan tukea siinä tilanteessa, vaikka meidän kädet on monilta osin sidotut, mutta me voidaan jollain tavalla olla siinä henkilökohtaisessa kontaktissa sillä tavalla mukana, että se tukee sitä hyvinvointia. Ja se voi voimaannuttaa, josta lähtee se hyvän kierre. Ihminen, henkilö saa voimaa lähteä ehkä sit niinku itse eteenpäin, että meidän ei tarvi olla niinku kaikessa mukana ja vaikuttaa tai jotenkin ajatella, että me ei pystytä vaikuttamaan, on turha tehdä mitään, vaan me voidaan olla niinku laittamassa alulle tämmöistä hyvän kierrettä. Niin siinä mielessä on kaikki tuki on tärkeää. Ja nyt mä menen läpi tätä, että minkälaista se tuki, mihin se tuki voi, tämmöisiin osa-alueisiin se voi jakautua. Ja mä puhun ensin tästä sosiaalisesta tuesta. Ja mä pyydän teitä niin kuin miettimään sitä, että se mitä te työssänne teette, niin löytyykö näistä asioista jotain semmoista kulmaa, jota te voitte siinä omassa työssänne edistää. Onko jotain tapaa, jolla voitte tukea sitä perheen yhtenäisyyttä, sitä miten ne perheen jäsenet voi niin kuin tukea toinen toisiaan, tukea vanhemmuutta, että vanhemmat voi tukea lapsiaan, järjestää asioita niin, että perheen yhtenäisyys säilyy ja se perhe voi tukea niin kuin, tukena omille, perheen jäsenet voi tukea muita perheenjäseniä. Miten me voidaan vaikuttaa siihen, että se etninen yhteisö toimisi, puhaltaisi jotenkin yhteen hiileen, tuottaisi jotain toimintaa omalla kielellä. Tämä oma kieli, oma kulttuuri on valtavan tärkeää varsinkin siinä alkuvaiheessa. Se ei saa jäädä siihen. On tärkeää, että sitten päästään myöskin mukaan näihin niin kuin valtayhteisön verkostoihin. Mutta siinä alussa se tuo sellaista niin kuin kuulumisen tunnetta ja vahvistaa sitä identiteetin tunnetta, joka on hauras tämmöisessä tilanteessa, kun kaikki tuttu siitä ympäriltä on poistunut. Et miten se yhteisö voi olla mukana tukemassa sitä kotoutumista, mukaan pääsemistä, henkilön nähdyksi tulemista. Sitten on erilaisia ryhmätoimintoja, joita voidaan järjestää. Ehkäpä neuvolassa, ehkä koulussa vanhemmille, ehkä järjestöjen toimista ja niin edelleen, jossa voidaan jakaa sitä yhteistä kokemusta, että me ei ollakaan yksin tai se henkilö ei ole yksin tämän kokemuksen kanssa uutena oudossa ympäristössä niiden kokemusten kanssa, mitkä juontaa se sieltä lähtömaasta, vaan että voi jakaa sitä, huomata, että muillakin, muutkin yrittää tulla toimeen niiden asioiden kanssa. Tämä osallisuuden tunteen lisääminen tässä niin kuin valtayhteisössä, miten me luodaan niin kuin sellaista kiinnikepintaa siihen ympärillä olevaan yhteisöön, niin että voidaan astua askel ulos siitä perheestä, askel ulos siitä etnisestä yhteisöstä myöskin.
saada kuulumisen tunnetta ja just sitä tunnetta, että olen hyväksytty. Minulla voi olla mahdollisuuksia tässä sosiaalisessa ympäristössä. Syrjinnän ehkäiseminen. Järjestöt tekee hyvää työtä tässä asiassa. Onko siellä omassa kunnassa esimerkiksi semmoisia henkilöitä, näkyviä, arvostettuja henkilöitä, yhteisössä arvostettuja henkilöitä, jotka voi ottaa kantaa julkisesti tämän asian puolesta. Se on todettu erittäin merkitykselliseksi sellainen, että näkyvät arvostetut ihmiset ottaa kantaa. Koska on paljon ihmisiä, joille ei ole vankkaa mielipidettä siitä, mitä ne ajattelee maahanmuutosta tai maahanmuuttajista. Mutta sitten kun on henkilöitä, jotka ottaa kantaa, niin sillä on vaikutusta. Se vaikuttaa niihin, jotka häilyy tässä niin kuin näiden ääripäiden välillä. Ja miten me luodaan sitten tämmöistä niin kuin luottamusta tähän palvelujärjestelmään? Että sitten kun on esimerkiksi tuen tarve, tarvitaan sitä korjaavaa työtä, niin uskalletaan lähestyä, hakea apua, luotetaan siihen palveluun, mitä on tarjolla. Eli tämä oli tästä sosiaalisesta tuesta. Sitten on arjehallinta on toinen tällainen asia, joka vaikuttaa siihen mielen hyvinvointiin, jolla voidaan tukea mielen hyvinvointia. Sen arjen hallinnan kautta tulee se semmoinen autonomisuuden tunne, että ollaan aikuisia ihmisiä, me päätetään omista asioista, me voidaan tulla täällä toimeen, me pystytään kantamaan vastuuta omista lapsista. Siinä ehkä ihan ensiarvoisen tärkeää on tämä kielitaidon kehittäminen. Miten me voidaan sitä edistää, näyttää niitä polkuja kielikursseille, järjestää ehkä itse keskustelu tämmöisiä kerhoja tai kielenoppimisen tilanteita, ohjata niille monille nettisivustoille, mitä on itseoppimista varten, kielenoppimista varten. Miten on järjestetty se tiedonvälitys, neuvonta, ohjaus, joka tukee sitä arjen hallintaa, että miten tämä yhteiskunta on rakentunut, minkälaisia palveluita on tarjolla. Kuka ohjaa, kuka neuvoo? Onko siellä omalla paikkakunnalla niin kuin monikielistä neuvontapistettä? Tietääkö, löydetäänkö näitä palveluita? Jos ei ole infopankki, mitä muuta on tarjolla? Sitten tämä kolmas kohta on hirmu vaikea. Nämä on paljoltikin sitten semmoista niin kuin politiikkaa ja säännöksiä, joiden kanssa me ollaan sitten varmasti kaikki meistä aika tavalla voimattomia, eli vaikuttaa näihin oleskelulupa-asioihin. Ne on ehkä nyt sellaisia, joiden kanssa sit voidaan tehdä, niin kuin, tai ne, jotka toimii aktiivisesti, niin voivat tehdä ehkä vaikuttamistyötä ja tuoda esille niitä asioita, mihin kaikkeen nämä rajoitukset voi johtaa, mutta että niihin on vaikea vaikuttaa ehkä muilla tavoilla. Työllistymisen riittävän perustoimeentulon edistäminen, se on ehkä myöskin vaikeaa, mutta ehkä luoda sitä toivoa ja näyttää niitä niin kuin askelmia, mitä voi ottaa sen kielen oppimisen kautta ja menemällä kursseille ja työvoimapoliittisille kursseille ja niin edelleen. Niin, niitä polkuja, luoda sitä niin kuin toivoa siitä että, ja niitä sellaisia välitavoitteita, joiden kautta sitten voi siihen edetä. Kulttuurisen kompetenssin vahvistaminen, sillä tarkoittaa sitä, että selittää tavallaan sitä, että miten täällä toimitaan ja miksi täällä toimitaan näin. Ja että tämä meidän ehkä monilla tavoilla ehkä erikoinenkin tämmöinen kulttuurimme niin kuin tulisi ymmärretyksi ja ihminen sitten tämä kotoutuja ei tuntisi itseään täällä niin oudoksi ja että on hukassa tässä kulttuurissa. Sitten viimeisenä tämmöisenä kohtana näistä ennaltaehkäisevistä toimenpiteistä mä nostan tämän, että miten niin kuin auttaa yksilöä tunnistamaan niitä omia tunteitansa, vahvistaa sitä oman identiteetin tunnetta ja ehkä
tuottaa tämmöistä niin kuin toiminnallisuuden mahdollisuuksia. Toimintahan usein sanotaan, että semmoisessa hankalassa elämäntilanteessa, että koittaa pysyä kiinni arjessa ja tehdä, olla, niin kuin pitää yllä rutiineita ja liikkua ja niin edelleen, niin se tavallaan auttaa ja aika kantaa niin kuin eteenpäin. Mutta sitten tämmöiset tavat jolla, tai muodot, joilla voi ilmaista itseä, luova toiminta on varmasti sitten tärkeää tämmöisen niin kuin itseilmaisun ja tämän identiteetin tunteen kannalta. Äsken olin kuuntelemassa sitä sadutusesitelmää tässä, ja se oli hieno esimerkki just tämmöisestä niin kuin luovasta toiminnasta, joka todella niin kuin tukee sitä tunteiden tunnistamista ja sitä, että mitä mielessä on semmoisia tärkeitä asioita, joita ei ehkä ole milloinkaan kenellekään voinut kertoa. Mä en mene tähän enempää, koska tästä tulee sitten vielä minun jälkeen toinen esitys, enkä ole tässä asiassa millään tavalla edes asiantuntija, mutta haluan niin kuin korostaa tätä, että tämä tuli siinä kirjallisuuskatsauksessa, tutkimuskatsauksessa nämä asiat myöskin esille, että niillä on vaikutusta. Ehkä se, kun nyt tämän jälkeen, kun tämä on se, mitä tiedetään, että millä tavalla, mitä on ne toiminnat ja asiat, millä voidaan tätä hyvinvointia edistää, niin silloin pitää katsoa myöskin sitä, että onko tällaista tarjolla, onko siinä ympäristössä, jossa nämä kotoutujat on, niin onko tämmöisiä toimenpiteitä tarjolla, onko siellä sosiaalista tukea, onko arjen hallintaan liittyviä juttuja, joilla nämä asiat saadaan haltuun, onko sellaista, missä niin kuin foorumeita, missä voi ilmaista tunteitansa, vahvistaa sitä identiteetin tunnetta ja kanavoida semmoista niin kuin toiminnallisuutta. Kun me lähdetään kehittämään tämmöisiä toimintoja, niin on tärkeää, että ne vastaa siihen näiden kotoutujien tarpeeseen. Ja sillä se me ehkä varmistetaan kaikkein parhaiten sillä, että siinä jo suunnittelussa on mukana kohderyhmään kuuluvia ihmisiä. Silloin niistä parhaiten tulee tarpeenmukaisia. Ja myöskin tämä tiedottaminen sinne niin kuin yhteisöihin toimii parhaiten silloin, kun meillä on tämmöisiä kontaktihenkilöitä, jotka kertoo, että mistä on kysymys, mihin voi tulla, mikä se osoite on, mikä se tarkoitus on ja niin edelleen. Tämä on ihan oma semmoinen, jos ei tieteen eikä taiteen, mutta joku lajinsa tämä tiedottaminen, että miten ihmiset saadaan mukaan silloin, kun he tulevat erilaisista kulttuureista ja erilaisista taustoista. Siinä ei pelkästään riitä se, että käännetään niitä esitteitä tai flyereita, vaan tarvitaan paljon muuta. Myöskin on tärkeää, että meillä on joku semmoinen niin kuin tietoperusta sille, miksi me aletaan tekemään jotain tietynlaista toimintaa. Mä toivon, että tämä tutkimuskatsaus auttaa siinä. Siinä on paljon semmoisia esimerkkejä tai just niistä tutkimuksesta nousseita toimintamalleja, joita on arvioitu. Ja ne voi toimia ehkä semmoisena innotuksena teille, jos lähdette kehittämään siellä omilla paikkakunnalla tämmöisiä toimintoja. Mutta on tärkeää myöskin, että niitä toimintoja, mitä kehitätte, niin niitä jollain tavalla arvioitte. Käyttäjien arvioita tai ennen jälkeen jonkinmoista semmoista testaamista tai arvioimista, että miten se toimii, miten se tulee vastaanotetuksi. Sitten ehkä lopetan tuohon koordinointiin, joka on hirmu tärkeä sillä niin kuin paikallisella tasolla, että et kun on näitä toimintoja, on sitä arjen toiminnan tai arjen hallinnan edistämistä, on sitä sosiaalisen tuen, on tätä tunteen ilmaisun, näitä erilaisia toimintoja ehkä on siellä tai niitä puuttuu, mutta kuka sitä niinku koordinoi? Me ollaan huomattu se nyt varsinkin sen 2015 suuren turvapaikanhakijamäärän jälkeen, kun monet järjestöt aktivoitu, että se koordinointi oli hirmu haasteellista. Ja nyt mä oonkin iloinen, että täällä on SPR:n edustaja jossain, jolla, ja taitaisi olla useampikin puhuja SPR:stä paikalla, jotka on kehittäneet tätä kotoutumistarjotin mallia, jolla voidaan koordinoida sitä paikallista toimintaa. Et
Siinä voidaan katsoa, että mille kohderyhmälle ja minkä tyyppistä toimintaa siellä on olemassa. Ja sen kautta myöskin näkee, mitä sieltä puuttuu. Ja se kotoutumistarjotin voi toimia myöskin julkisen sektorin toimijoille semmoisena niin kuin työvälineellä, työkaluna esimerkiksi ja korjaavassa työssä. Että tietää, että nyt tämän henkilön, että mä voin auttaa häntä vaan tässä niin kuin rajatulla tavalla. Mun pitäisi ohjata häntä jonnekin, jossa hän voisi ilmaista itseänsä tai jossa hän saisi arjen tukea tai jossa hän saisi tämmöistä niin kuin sosiaalisia kontakteja, mutta minne mä ohjaan, niin tämä kotoutumistarjotin on nyt tarkoitettu semmoiseksi työvälineeksi myöskin, että siitä näkee, mitä toimintaa siellä paikkakunnalla on tarjolla. Tämä työ on aika alussa. SPR kohta tässä varmasti avaa sitä, että missä mennään sen kanssa, mutta tätä edistetään ja jossain mä uskon, että tai on kuullutkin jo, että jossain paikkakunnilla tämä on jo ihan hyvässä vauhdissa. Mutta mä lopetan tähän oman puheenvuoroni ja oliko ehkä pari minuuttia on aikaa kysymyksille, jos sellaisia tulee. Kiitos esityksestä. Kiitos.